No niin, terve! Tällä videolla käydään läpi, miten pääset asuntoihin sisään, vaikka täällä ei olekaan PIN-koodinäppäimistöä ulkona. Mehän lähetetään asiakkaille ohjeet, että miten päästään sisään. Siellä on linkki ja siellä on PIN-koodi ja sen linkin takaa aukeaa tämmönen näppäimistö. Ja me nähdään sitä samalla, mikä meidän asunnon numero on. Tässä tapauksessa on 27 ja nyt laitan PIN-koodin. Tämä on nyt väliaikainen PIN-koodi ja tää kertoo, että paina ovisummeria 27. Sitten painetaan tätä ovisummeria ja tää antaa ohjeita koko ajan, mitä tehdään. Hetki aikaa odotellaan. Ja ovi aukeaa, kun ääni kuuluu. Sitten vaan mennään sisään. Tää systeemi on opastanut meidät 5. kerrokseen ja sanonut, että koputa oveen A27 3 kertaa. Ja sen jälkeen me koputetaan siihen. Se samalla herättää sen lukon ja odotellaan tässä muutama sekunti, niin kohta se lukko sitten aukeaa. Sen jälkeen aukaistaan ovi. Mennään sisään ja täältä löytyy sitten perinteiset avaimet. Ei muuta kuin tervetuloa.